Hyvää päivää ja tervetuloa seuraamaan tätä V-logia. Mä olen J.P. Heino ja olen varmaan joillekin tuttu tuolta internetin ihmeellisestä maailmasta, jossa olen jo tämän vuosituhannen alusta oikeastaan liikkunut ja tehnyt havaintoja ja koittanut käydä kaikenlaista keskustelua ja ennen kaikkea tuonut omia mielipiteitäni esille tästä, mitä tässä maailmassa tapahtuu. Tässä V-logissa mä kuitenkin keskityn pääasiassa geopolitiikkaan ja sitä kautta sitten tietenkin jonkin verran sodankäyntiin, koska sota nyt on yksi tärkeimmistä asioista, miten geopolitiikkaa tehdään niin sanotusti. Mä olen tosiaan jo vuosikausia seurannut geopolitiikkaa ja se geopolitiikka on siitä hyvä asia ja hauskakin asia seurata, koska se on hyvin monipuolinen ja siihen pitää todellakin kaivaa tietoa ja lähteä sitten niin kuin todellisesta maailmasta eikä siitä niin sanotusta kuplasta, jossa aika moni meidänkin poliitikostamme tällä hetkellä elää. En tiedä mistä johtuu ja mikä on heidän tavoitteensa. Aina voin spekuloida tietenkin, että ovatko he vain yksinkertaisia vai onko heillä oma lehmä niin sanotusti ojassa, mutta ongelmahan tulee siinä, että nämä esimerkiksi Suomen poliitikot päättävät meidän tavallisten ihmisten elämästä ja nyt alkaa olemaan sellainen tilanne, että sodan uhka Euroopassa on oikeasti aika korkea, samoin aika korkea on ydinsodan uhka ja se ydinsota tarkoittaa ihan oikeasti sitä, että koko sivilisaatio tuhoutuu. Tämä homma ei ole pelkästään kiinni siitä, että venäläiset uhkailevat, niin kuin te sanotte, ydinaseilla, vaan tämä johtuu tästä asevarustelun uudelleen alkamisesta, mikä sitten aiheuttaa tietenkin todellisen vaaratilanteen, koska jos puhutaan ydinaseesta, niin se virheen ei tarvitse olla ja väärinkäsityksen iso, kun siitä lähtee ketjureaktio, millä koko maailma tuhoutuu. No, eipä tässä mitään. Mennään sitten tästä suoraan seuraavaksi ensimmäisen aiheeseen. Ja tosiaan, jos haluat, niin tilaa kanava. Jos pidät siitä, mitä mä täällä tulen kertoilemaan tai täällä kertoilen. Ja pidemmittä puhetta lähdetään ensimmäiseen aiheeseen. No niin, lähdetäänpäs tässä purkamaan tätä maailman tilannetta seuraavasti. Syys-lokakuun vaihteessa Valdai-klubi kokoutui taas Venäjällä ja siellä toimittajat kyselivät Putinilla pressitilaisuudessa kaiken näköisiä erilaisia asioita ja tämä yksi kohta kiinnitti ainakin mun huomioon ja ilmeisesti toivottavasti monen muunkin huomioon, miten venäläiset kokevat tämän asian. Tässä siis Putinin vastaus. Riippumatta siitä, mitä sanoimme amerikkalaisille kumppaneillemme, he kieltäytyivät yhteistyöstä kanssamme, hylkäsivät tarjouksemme ja jatkavat omien asioidensa tekemistä. He hylkäsivät kaiken, mitä olimme tarjonneet. Iranin uhkaa ei ole olemassa, mutta ohjuspuolustusjärjestelmiä sijoitetaan edelleen. Tämä tarkoittaa, että olimme oikeassa sanoessamme, että he valehtelevat meille. Heidän syynsä eivät olleet aitoja Iranin ydinohkaan viitaten. Ihmiset länsimaissa eivät tunne lähestyvää vaaraa ja tämä huolestuttaa minua. Ohjuspuolustusjärjestelmä on yksi osa hyökkäyspotentiaalin kokonaisjärjestelmää. Se toimii osana kokonaisuutta, joka sisältää hyökkäysohjusten laukaisimia. Yksi kompleksi torjuu, toinen laukaisee tarkkuusaseita, kolmas torjuu mahdollisen ydiniskun ja neljäs lähettää omia ydinaseita vastauksena. Kaikki tämä on suunniteltu osaksi yhtä järjestelmää. Tässä Putin viittaa tosiaan nyt sit siihen asiaan, kun USA on jo vuosia tuonut ja halunnut tuoda Eurooppaan pitkän kantaman ohjuksia, joita se väittää haluavansa tuoda sinne Iranin mahdollisen hyökkäyksen uhan takia. Ja tosiaan kun NATO on nyt sitten halunnut ja on levinnyt jo Itä-Eurooppaan Venäjän rajoille ja haluaa edelleen levitä Itä-Eurooppaan Venäjän rajoille, ja tämä Ukraina on Venäjälle siis sellainen, Venäjän mielestä sellainen Venäjän olemassaoloa uhkaava asia, jos Ukraina liittyy NATOon ja sinne tuodaan tällaisia pitkän kantaman ohjuksia, jotka kantavat siis Moskovaan ja muihin Venäjän isoihin kaupunkeihin, jopa, no ei nyt varmasti aivan Siperiaan asti, mutta kuitenkin erilaisiin kaupunkeihin, joissa on erilaista sotatuotantoa ja muuta Venäjälle tärkeää infraa.
Ja tosiaan Putin viittasi tällä tekstillä siihen, että amerikkalaisten kanssa ei asiasta ole voitu neuvotella, koska pääasiassa amerikkalaiset, nyt myös toki eurooppalaiset, ovat suhtautuneet äärettömän ylimielisesti venäläisiä kohtaan. Tällä on varmaan historiallisia peruja, minkä takia venäläisiin ja Venäjään suhtaudutaan. Meille moni sanoo, että Venäjä on imperialistinen roistovaltio, mitä se varmasti ehkä onkin. Mutta totuus on kuitenkin se, että ei ole olemassa minkäännäköistä fyysistä todistetta siitä, että Venäjä olisi hyökkäämässä yhtään mihinkään muualle kuin Ukrainaan. Ja se, miksi se on Ukrainaan hyökännyt, sille on olemassa poliittiset syyt. Koska sota on aina politiikkaa. Se on politiikan jatkamista sotilaallisin voimakeinoin, kuten Clausewitz joskus on todennut, ja siihen niin kauhean moni sotahistorioitsija haluaa ainakin aina niin kuin vedota. Ja tosiaan Putin jatkaa sitten vielä tässä, että en tiedä miten kaikki päättyy, sen tiedän, että meidän täytyy puolustautua. Ja tämä Putinin lausunto on tarkka kuvaus, siis näistä ohjusjärjestelmistä, niin tämä lausunto on tarkka kuvaus Yhdysvaltojen vahinkorajoitus- ja sodankäyntiopista sekä järjestelmistä, jotka Yhdysvallat on rakentanut ja joita se käyttää näiden oppien tukena. Eli se tulisi kaikkien nyt ymmärtää, että ei ole olemassa mitään hyvän ja pahan taistelua, vaan on vain ja ainoastaan geopolitiikkaa, suurvaltojen keskinäistä kilpailua maailman resursseista. Kaikki lähtee siitä. Tämä on kylmä fakta, ja sellaiset ihmiset, jotka uskovat kummitusjuttuihin tyylin, että Putin eräänä aamuna heräsi ja halusi lähteä valloittamaan maailmaa, sellaiset ihmiset ovat älyllisesti laiskoja, eli suomeksi sanottuna ääliöitä. Niin, miksi tällaiseen tilanteeseen ollaan sitten ajauduttu? Oma analyysini on se, että kun Neuvostoliitto hajosi, Neuvostoliiton hajoaminen otettiin länsivalloissa, varsinkin Natossa, sotilaallisena voittona, eli voitettiin kylmä sota. Ja tämä asenne on valitettavasti päässyt jatkumaan tässä viimeisen plus 30 vuoden aikana, jolloin USAsta on tullut tavallaan maailman johtaja, eli tämä yksinäpäinen sääntöperusteinen maailmanjärjestys on ollut se, mikä on ajanut länsimaat sellaisen tilanteeseen, että tämä ylimielisyys on johtanut siihen, että ollaan unohdettu vallan, mitä tarkoittaa voimatasapaino maailmassa ja mikä tässä maailmassa ratkaisee. No, se, mikä tässä maailmassa ratkaisee, on yksinkertaisesti sotilaallinen voima. Ja se sotilaallinen voima tarkoittaa sitä, että tämä valtio, jolla on eniten sotilaallista voimaa, se pystyy todellakin sanelemaan, miten maailmassa asiat järjestetään. Nyt kun tämä Amerikan johtama unipolaarinen järjestelmä on tiensä päässä, se on alkanut romahtaa, se romahdus oli alkanut jo 2007-2008, se oli alkanut, mutta tämä Ukrainan konflikti nyt sitten on nopeuttanut sitä oikein isolla kädellä. Ja Euroopan ongelma varsinkin on se, että tässä samaan aikaan kun ollaan tanssittu kumpajaa eikä välitetty tuon taivaallista yhtään mistään, mitä muissa maissa ja maailmalla tapahtuu, ollaan leikitty maailmanpelastajaa, otettu Eurooppa täyteen muslimeja, oikeastaan myös jihadisteja. Euroopassa valtaa siis miljoonia muslimitaustaisia jihadisteja, jotka eivät aivan varmasti millään tasolla tule tekemään yhtään mitään Euroopan pelastamiseksi, jos ja kun paska lentää tuulettimen ja alkaa kuuma konflikti. Venäjä sen sijaan, kuten sanoin, on Putinin virkaantulon alusta asti alkanut rakentamaan sitä suurvaltaa uuteen uskoon, mikä tavallaan Venäjä eli Neuvostoliitto oikeastaan oli tuossa toisen maailmansodan jälkeen aina vuoteen 1991 Neuvostoliiton hajoamisen asti. Ja kun tullaan siihen asevarusteluun, mikä on ratkaiseva asia silloin, kun lähdetään geopolitiikkaa muokkaamaan, niin USA nyt on vain hävinnyt asevarustelun Venäjälle. Se on hävinnyt sen tyrmäyksellä. USAlla ei ole mitään teollisuuspohjaa tällä hetkellä, eikä sillä ole
myöskään osaamista, jotta se pystyisi kehittämään samalla tavalla tätä 2000 vuosituhannen vaatimaa modernin sodankäynnin kalustoa. USAlla on kyllä sitten siihen mahdollisuudet, mutta tämänhetkinen USAn sisäinen tilanne ja sen taloudellinen tilanne on yksinkertaisesti vain niin huono, että se ei pysty mitenkään lähtemään sotimaan Venäjää vastaan, jolla on sitten taas kaikki resurssit omasta takaa. Se pitää aina muistaa tässä, että Venäjä on iso maa, jolla on kaikki omasta takaa, mitä se tarvitsee. Se ei tarvitse iPhoneja, se ei tarvitse Mersuja, se ei tarvitse mitään Louis Vuittonin laukkuja. Sellaisille ei ole kenelläkään yhtään mitään tarvetta, jos oikeasti pitää valita, miten elämän saa jatkumaan. Mutta tärkein asia näissä tietenkin on energia. Yksi klappi. Energia on siis sellainen asia, jota Venäjällä varsinkin on omasta takaa ja paljon. Venäjä myy sitä energiaa, eli pääasiassa öljyä, öljytuotteita ja maakaasua, jota tarvitaan siis esimerkiksi teollisuuden pyörittämiseen runsaita määriä. Tässä otan nyt heti esimerkiksi energian puolesta Euroopan puheeksi, koska Eurooppa nyt on ampunut itseään jalkaan sillä, että se on suurimmaksi osaksi luopunut edullisesta venäläisestä energiasta, eli maakaasusta ja öljystä ja polttoaineista, ja ajatellut asian niin, että nämä korvataan USAsta tulevalla, pääosin USAsta tulevalta ja ehkä myös Norjasta tulevalla energialla. Ongelma on vaan se, että riittääkö USAlla sitä energiaa myydä tarpeeksi Euroopalle, jotta Euroopan teollisuus pyörisi. Meillä on merkkejä tässä nyt jo, Volkswagenin tehtaat on ollut ongelmissa, irtisanomisia, jopa tehtaiden lopettamisia Saksassa, ja sama Saksan kemian teollisuus, mikä on ollut tavallaan Saksan yksi talouden moottoreista, se yskii todella pahasti tällä hetkellä, kuten yskii koko Euroopan talous. Ja se yskii suurimmaksi osaksi sen takia, että Eurooppa on perustanut taloutensa pääasiassa tällaisen finanssitalouteen, samoin kuin Amerikka, eli tavallaan niin kuin peippaillaan näillä osakkeilla ja muilla Wall Street-systeemeillä, ja ollaan unohdettu se tosiasia, mihin reaalitalous perustuu, sehän perustuu tuotantoon ja tuottamiseen, eikä siihen finanssipolitiikkaan. Tästä en nyt väitä olevani mikään talousnero, mutta tämä on mielestäni tosi yksinkertainen asia, että ilman energiaa ei mikään pyöri. Ja sitten taas, kun tullaan Venäjään, niin Venäjällä sitä energiaa riittää. Ja yksi asia, mikä on otettu tässä Venäjä-hommassa, tai itse asiassa jätetty huomioimatta, on se, että Venäjä on nyt vaan oikeasti suurvalta. Venäjällä nyt oikeasti on vain teknistä osaamista, tietotaitoa. Venäjä oli ensimmäinen, ketä lähti satelliitin avaruuteen. Venäjä on rakentanut ISS-avaruusasemaa, siellä on paljon venäläisiä osia. Ja kun NASA lopetti tavallaan niin sanotusti avaruuslennot, koska ei riittänyt potentiaali, ei ollut rahaa, ei ollut välttämättä osaamista enää lennättää niin ampua raketteja tai tuonne avaruuteen ja lähettää sinne avaruusasemalle ihmisiä ja tavaroita, niin tässä käytettiin vuosikausia venäläisiä ja Sojuz-raketteja, jonka kanssa sinne vietiin tavaraa ja astronautteja ja kosmonautteja sinne avaruusasemalle. Ja myös tästä avaruusasemasta on valtaosa, tai 100 varmaanko valtaosa, mutta iso osa on kuitenkin venäläistä teknologiaa. Ja tästä päästään nyt siihen, että minkä kanssa ollaan tekemissä. Ja jos lähdetään esimerkiksi vaikka tästä geopolitiikasta eli sotavoimasta. Venäjä on siis ainoa valtio, kenellä on esimerkiksi yliääninen risteilyohjus. Sillä on myös tunnustetusti maailman tehokkain ilmatorjuntajärjestelmä. Pääasiassa sitä ilmatorjuntajärjestelmän tehokkuutta tuo S-300 ja S-400 ilmatorjuntajärjestelmät, mutta on myös tuotannossa S-500, joka on sitten jo aivan toista luokkaa. Ja se, mihin tämä perustuu, tämä Venäjän aseteollisuus ja asetuotanto perustuu pitkälti siihen, että nämä eivät ole niin sanotusti myyntikamaa niin kuin amerikkalainen aseteollisuus on, niin kuin tavallaan se on
se on myyntiin nämä aseet. Ja näistä Amerikan aseista voi sitten olla mitä mieltä haluaa, mutta kylmä totuus on nyt kuitenkin se, että ne ovat kaikki viime vuosisadan aseita ja niiden tehokkuus on, se on vähän niin ja näin, että esimerkiksi tämä paljon puhuttu Patriot Pact 3 ilmatorjuntajärjestelmä, se ei siis ole vaan mikään yksi patteri, mikä ampuu, vaan se on todella iso järjestelmä, siinä on tutkat ja muut systeemit ja kymmenien miesten joukko käyttää sitä ja hyvin koulutettu joukko, se on monimutkainen järjestelmä, mutta sen tehokkuudesta voi sitten olla monta mieltä ja jos ette halua minua uskoa, niin lähtekääpä ottamaan selvää, miten kävi esimerkiksi Saudi-Arabiassa, kun sinne Iranin ohjuksia tuli ja miten Patriot on toiminut muutenkin siellä ihan pelkästään Huthien lähettämien rakettien ansiosta. Ja toinen hyvä esimerkki on tämä Israelin ja Iranin välinen konflikti kesti nyt 12 päivää, ja se mitä meille ei länsimaissa ole näytetty on aika outoa, koska Iranin ohjuksiahan näitä ballistisiakin, vaikka ne eivät ole uusinta teknologiaa, niin niitä tuli läpi kyllä aika paljon sieltä Israelin niin kutsutun Iron Domein ja tämän, minkä Suomikin nosti, tämän Davidin lingon lävitse, ja tässäkin on nyt sellainen asia, että moni ei näytä ymmärtämään, mikä on Iron Dome ja mikä on Davidin linko ja miten ne toimivat, mutta ei mennä nyt niihin teknisiin yksityiskohtiin, vaan jatketaan siitä, että mitä Venäjällä on ja miten se Venäjän niin kuin sotilaallinen voima tulee esiin. Se tulee erinomaisesti esiin esimerkiksi nyt näillä uusilla, mitä Putin juuri esitteli, kun on tehty nämä testit, joita oli tämä Burevestnik-ohjus ja myös tämä Poseidon, tämä vedenalainen drooni. Se ei siis ole mikään torpedo, vaan se on äärimmäisen isokokoinen drooni. Ja se, mikä näissä on erikoista, nämä molemmat ovat ydinkäyttöisiä, eli se tarkoittaa sitä, että ne toimivat ydinvoimalla, mikä sitten taas tarkoittaa sitä, että niiden käyttötunnit on rajattomat. Siis ne voidaan, esimerkiksi tämä Burevestnik voidaan tosiaan ampua ilmaan ja se heiluu siellä, missä sattuu. Sitä ei mikään tutka pysty havaitsemaan sen tavallaan ohjuksen pintamateriaalien takia ja sen matalan lentokyvyn takia. Se on tällä hetkellä subsooninen, joo, mutta olen kuullut eri lähteistä, että sitä ollaan kehitetty myös niin kuin, että se määrätyissä kokeissa on jo onnistunut ylittämään äänennopeuden, että se on vain ajan kysymys, koska sekin on Mach 2, Mach 3, mikä ei ole siis vielä hypersooninen, mutta on kuitenkin yliääniohjus. Ja totta kai me saamme kuulla meidän mediasta kaikkea paskaa tästä, että se on ihan paska juttu, että se ei toimi ja sen ydinsäteily, bla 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 ja muut vastaavat, se voidaan ampua alas. Tämä on aivan samasta paska juttua kuin että Patriotilla on ammuttu hypersoonisia alas, koska se on paska juttua sen takia, että se on matemaattinen ja fyysinen mahdottomuus niillä laitteilla, mitä NATO-mailla on. Ja NATO-maathan ovat nyt tunkeneet Ukrainaankin mielettömän määrän kaikenlaista kalustoa, mikä on sitten vedetty paskaksi sieltä Venäjän toimesta. Ja suurin ongelma, kuten olen jo todennut, on se, että tämä vihollisen aliarviointi, eli Venäjän aliarvioiminen on kostautunut nyt pahemman kerran länsimaille, joiden strateginen tavoite oli niin kuin strategisesti aiheuttaa strateginen tappio Venäjälle ja vaihtaa siellä tavallaan niin kuin hallitus, mikä on ollut USA:n toimintamalli vuosikymmeniä. Hallituksia on vaihdettu kaikissa niissä maissa, mitkä eivät ole USA:n yksinapaiselle maailmanjärjestystahdolle sopineet. No niin, tässä nyt lyhyesti, minkä kanssa ollaan tekemisissä, ja ainoa mitä siitä voi sanoa, niin älkää todellakin niin lähtekää siitä, että ottakaa asioista selvää, älkää aliarvioiko sitä teidän vastustajanne, älkää uskoko kaikkea sitä paskaa, mitä teille selitetään venäläisten imperialismin halusta, ja Venäjällä ei ole sitä, ja Venäjä varastaa pesukoneista virtapiireen, mitä nämä puolijohteita, että saa ohjuksia. Näitä juttuja on kuultu kohta 4 vuotta, ja se, mitä on tapahtunut, se näkyy rintamatilanteessa, mistä siitäkin totta kai länsimedia valehtelee, koska länsimedian toimittajat ovat kaikki prostituoituja, ja mun mielestäni Euroopan poliitikot ja länsimedia ovat muutenkin oikeastaan sotarikollisia, koska he supporteeraavat tätä Ukrainan hallintoa, joka on siis aivan sairas.
sairashallinto, ja mä pidän sitä itse myös natsihallintona, koska siellä on näitä uusnatsistisia voimia, tällaisia panderisteja ihan aidon oikeasti, joiden tarkoituksena on tehdä One Reich, vai Ein Volke, Ein Reich, I don't know kuka on Führer, mutta toivottavasti ainakaan Ursula von der Leyen. Anyway, tästä sitten pääsemmekin seuraavaan aiheeseen ja otamme aiheeksi nyt tämän toisen aseen, minkä Putin esitteli ja mikä nyt on siis todellakin ollut testeissä ja testit ovat näyttäneet sen, että se on tavallaan tuotantovalmis ja se on nyt lähtenyt tuotantoon. Eli aiheena on tämä venäläinen drooni eli Poseidon. No niin, tämä Poseidonhan on siis todellakin vedenalainen drooni, jonka voimanlähde on pieni ydinreaktori. Eli tavallaan sen kantama on siis ääretön ja se voi myöskin pysytellä veden alla vaikka kuinka kauan ennen kuin se iskee sitten kohteeseen. Ja tämä voi tosiaan kantaa tällaista 50-100 megatonnin ydinkärkää, minkä teho on sitten suurin piirtein sama luokka kuin Tsar-pompa, minkä Neuvostoliitto räjäytti tässä ydinkokeessaan. Eli se on aika voisi sanoa, raju lataus. Ja se ongelmahan tässä Yhdysvalloilla on se, että vaikka Yhdysvallat kuinka suunnittelisi jotain utopistisia Golden Dome torjuntajärjestelmiä, mikä on oikeasti suoraan sanottuna täysin utopista, ja tästä asiasta muun muassa Ted Postol oli samaa mieltä. Nämä käyttämäni kuvat ovat juuri tämän professori Ted Postolin diaesityksestä, jonka hän esitti tuolla Daniel Davisin Deep Dive videokastissa ohjelmassa, kun häneltä näitä kyseltiin, niin tämä Poseidonhan siis todellakin on tuomiopäivän ase, kuten on sanottu. Ja tässä nyt sitten vähän seuraavissa kuvissa otetaan esille sitä, millaisia ovat tosiaan nämä. Tässä on nyt ensinnäkin se Oscar-luokan sukellusvene. Tämä on siitä ohjelmasta myös kaapattu tämä kuva. Ne ovat siis tämän kokoisia venäläisiä ydinsukellusveneitä, jotka kuskalevat näitä tuomiopäivän ohjuksia sitten. Ja tämä on yksi asia, mikä amerikkalaisten esimerkiksi kannattaa todellakin ottaa huomioon. Eurooppahan on täysin mitätön tekijä sotilaallisesti. Se on aivan sama, mitä Euroopassa uhotaan. Mutta otetaanpas tästä nyt sitten esimerkiksi Oahun saari. Kuva Oahun saaresta, jos sen. Eli tästä kun laitetaan se vaikutusalue, tässä näkyy, kun se laukaistaan vedenalaisesti, se 50 megatonnin vedenalainen laukaisu. Tässä on se vaikutusalue, missä siis kaikki palaa. Tämä keskipiste tässä on sitten se, miten nyt sanoisin, se räjähdyspiste, ja todellakin se voidaan uittaa aivan salaa se drone tuonne lähistölle, ja sitä ei pysty havaitsemaan, ja kun se räjähtää, niin tämä koko alue palaa. Tämä on siis niin kuin mieletön lataus. Ja otan tuohon nyt toisen kuvan siitä, että saa pikkasen näette, mitä se tarkoittaa. Eli tässä on nyt sitten Oahun saari. Tämä on Google Earthillä. Tuossa on Oahun saari. Ja sitten seuraava kuva näyttää sen, että miltä se näyttää, jos ja kun räjähtää. Eli näin. Se saari katoaa ja siellä on mitään jäljellä. Ja kaikkiaan ymmärtävät, että Hawaii on yksi USA Tyynenmeren laivaston tukikohta edelleen Pearl Harborin jälkeenkin. Eli tällaista jälkeä tulee sitten, jos oikeasti lähdetään siihen. Ja kannattaa muistaa nyt ne Putinin sanat tässä, että en tiedä, mihin tämä kaikki tulee päättymään tai johtaa, mutta sen hän tietää, että Venäjä aikoo puolustautua. Ja Venäjän ydinasedoktriinihan on muutettu, ja se tarkoittaa sitä, että uuden doktriinin mukaan, vaikka isku Venäjää kohtaan tulisi
muualta kuin rajavaltioista tai suoralla hyökkäyksellä. Eli tarkoittaa sitä, että jos esimerkiksi Euroopasta lähetetään ohjuksia ja vaikutetaan siihen, että niitä ohjuksia lähetetään, niin Venäjä on muuttanut doktriinin niin, että se voi iskeä. Tämä tarkoittaa oikeastaan sitä, että jos Ukrainalle annetaan tomahawkeja tai Ukrainalle annetaan sellaisia aseita, mitä Venäjä ei hyväksy, niin Venäjä voi oikeasti laukaista tällaisen ydinlatauksen tämän tuomiopäivän vedenalaisen droonin kanssa tai Burevestnik ohjuksella, mitä tietenkin kaikki se tervejärkiset eivät missään nimessä toivo. No miten se sitten, miltä se sitten näyttää esimerkiksi se vaikutusmitta, kun tällainen lataus räjäytetään, niin tässä on nyt sitten kilometrissä se, miltä se näyttää. Kuten näette, pelkästään tämä sienipilven tämä jalkaosa on 10 kilometrin levyinen, ja se mitä täällä alempana maatasolla on 30 kilometriä siitä laukaisukohdasta, ne vaikutusmitat, mitkä on siis hetkessä täysin paskana. Ja itse toivon ainakin, että jos tässä nyt pitää siihen ydinsotaan mennä, niin että se osuu kohdalle juuri näin, että se on sitten saman tien ohi. Mä en missään nimessä ainakaan halua jäädä tänne kärsimään ja kuolemaan hitaasti sen jälkeen katsomaan, kun kaikki sivilisaatio kuolee ja tuhoutuu. Mutta otetaan tähän nyt vielä sitten sellainen kuva siitä Ted Postolin esityksestä, joka näyttää tätä Amerikan itärannikkoa, mitkä ovat nämä vaikutusalueet, jos katsotaan tämä, jos näihin kaikkiin paikkoihin lähetetään. Niitä on siis, muistaakseni, onko niitä 5 niitä Oscar-luokan aluksia, jotka voivat kantaa näitä. Jokaisen menee 6, niin niitä tarvitaan periaatteessa 2 tähän lataukseen, kun sillä tuhotaan sitten Amerikan itärannikon suurkaupunkeja todella paljon. Ja kuolonuhrit voidaan sitten laskea tietenkin miljoonissa. Ja totta kai, jos tällainen tapahtuu, niin Amerikan Yhdysvallathan vastaa näillä omilla ballistisilla mannerten välisillä ohjuksillaan, ja niitäkin on riittävästi, joten tämä on juuri se asia, mitä mä tarkoitan, että se on hyvin pienestä kiinni, kun tämä maailma on niin kuin siinä tilanteessa, että se tuhoutuu. Ja se kannattaa mun mielestä kaikkien muistaa. Eli toisin sanoen, olkaa fiksuja ja järkeviä, älkää tehkö päätöksiä, älkää ajatelko tunteella, vaan tutkikaa asioita, kuunnelkaa oikeita asiantuntijoita, älkää kuunnelko näitä suomalaisia pellejä, sillä suomalaiset asiantuntijat ovat he sitten sotilaita tai mitä nyt voi olla, valtiotieteen maistereita, tohtoreita ja vastaavia, niin mä en pidä valtiotiedettä muutenkaan sellaisena, että se olisi pätevä tekemään mitään geopoliittisia niin ansioita. Totta kai valtiotieteet perustuu siihen, mitä historiassa on tapahtunut ja miten oletetaan, että valtiota pitää pyörittää, mutta maailma muuttuu. Maailma muuttuu ja kannattaa mennä sen mukaan, miten maailma muuttuu, ja ennen kaikkea kannattaa olla aliarvioimatta yhtään ketään, että me olemme tässä menossa nyt niin sanottua multipolaarista aikaa geopoliittisesti, ja tämä globaali etelä on se, missä on niin kuin mahdollisuudet vielä talouskasvun nousuun ja elintason nousuun, samoin Afrikka, Aasia, kaikki nämä maat, niillä on todellakin kasvun varaa, mutta nyt kun ruvetaan ajattelemaan Eurooppaa, niin mitä Euroopalla on sellaista, millä Eurooppa voi kasvaa? Miten Euroopan talous saadaan kasvuun? Miten se onnistuu tällä kalliilla energialla tai sillä energialla, jota ei oikeasti ole? Mitä luonnonvaroja Euroopalla on? Mitä teollisuuspohjaa Euroopalla? Mihin eurooppalainen teollisuuspohja on kadonnut? Missä suomalainen teollisuuspohja on? Niinpä niin. Se on niissä kolmansissa maissa, joihin se on viety tämän globalismi-aatteen vuoksi. Ja nyt sitten kärsitään niistä. Ja toinen, missä me kärsitään Euroopassa varmasti seuraavina tulevina vuosina, tämän lisäksi, että me köyhdytään, kun ei ole energiaa, meistä tulee tämmöinen kolmannen maailman maan osa. Aivan varmasti tulee. Tämä on mun ennustukseni. Ja mä ennustan tätä sen takia, koska Euroopan kansat eivät halua muutosta. Se muutos tulee väkisin ja se alkaa varmasti Keski-Euroopassa, koska siellä on, esimerkiksi Ranskassa on ihmiset sellaisia, että ne todellakin nousevat partikaadeille. Sen on historia näyttänyt ja jää nähtäväksi, otetaanko giljotiini uudestaan käyttöön. Mä vähän epäilen sitä, koska Ranska on tuhon tuomittu sen vuoksi, että se on harjoittanut tätä humanitaarista maahanmuuttoa
jo vuosikymmeniä, mikä on totta kai ymmärrettävää, kun se on entinen kolonialistinen valtio, niin sillä on tavallaan sellainen taakka. Sama on Iso-Britannia, sillä on se taakka. Saksalla on sitten taas toisen maailmansodan taakka, että siellä ei kukaan uskalla sanoa yhtään mitään tätä humanitaarista maahanmuuttoa vastaan. Ja tästä on muodostunut sellainen ongelma tosiaan, että Euroopassa on miljoonia ja taas miljoonia jihadisteja, jotka aivan oikeasti valitsevat puolensa sen mukaan, missä heillä on mahdollisuus toteuttaa omaa kulttuuriaan ja omaa niin kuin systeemiään. Ja tällä hetkellähän se systeemi on se, että iso osa näistä elää kuitenkin niin kuin sosiaaliturvan varassa. Ja kun se sosiaaliturva loppuu, lähtevät nämä mellakoimaan. Se on satavarma asia. Suomi on valitettavasti hypännyt taas siihen kelkkaan, mikä on menossa kohti rotkoa, että sille me emme nyt yhtään mitään sitten välttämättä voi, mutta näin tässä tulee tapahtumaan. Ja Suomella toki olisi mahdollisuus sijaintinsa vuoksi ottaa tavallaan vähän etäisyyttä näihin globalisteihin ja näihin hulluihin, jotka ovat määritelleet tämän nykyisen woke-kulttuurin ja kaikki tämän vihreän energian siirtymisen ja kaikki vastaavat aivan järjettömällä aikataululla. Ja Suomi nyt sitten valitettavasti on sellainen entinen siirtomaa, jossa on hirveän vaikea ottaa niitä asioita omiin käsin ja päättää itse omasta kohtalostaan. Ja aina vaan hypätään kaikkien erilaisten tyyppien kelkkaan, jotka lupaavat meille kuun taivalta ja sitten tullaan alas ja jysähdetään todella kovaa takaisin kuopan pohjalle. Mutta niin kuin sanoin, niin geopoliittisesti Suomihan olisi siinä tilanteessa, että Suomi voisi niin kuin lähteä irti Euroopan unionista ja ennen kaikkea eurovaluutasta. Se on aivan järjetön ratkaisu ollut. Mutta jos me lähdettäisiin siitä irti ja oltaisiin oikeasti itsenäinen maa, meillä ei tarvitsisi liittoutua mihinkään. Me voitaisiin tehdä yhteistyötä BRICS-maiden kanssa, me voitaisiin tehdä yhteistyötä Pohjoismaiden kanssa. Meidän ei tarvitse kuulua mihinkään Euroopan unioniin, joka minun mielestäni se ei ole mitään muuta kuin kolmannen valtakunnan jatke. Ja tämä koko systeemi on mun mielestä vähän sille, että tässä nyt vielä niitä toisen maailmansodan viimeisiä höyryjä päästellään ulos. Ja Suomi tosiaan kuuluu nyt sitten siihen koplaan, mikä haluaa laajentua itään aivan kuten kolmas valtakunta. Tällä kertaa mennään vaan tavallaan taloudellisesti kiristämällä ja lupaamalla kaiken näköistä, että saadaan kelkkaan näitä köyhempiä entisiä Itä-Euroopan valtioita. Mutta kuten sanoin, Suomihan voisi olla itsenäinen, kuten Suomi oli itsenäinen jossain kohtaa ja oli idän ja lännen välissä ja meillähän kävi suurvaltioiden päämiehet neuvottelemassa ja kaikkea vastaavaa. Kaikki muistaa, että nyt Etyj-kokous Suomessa järjestettiin ensimmäisen kerran ja tämähän olisi hieno asema olla ja Unkarihan on vähän tällaisessa asemassa tällä hetkellä ja tehän nyt näette, mitä Euroopan unioni siihen reagoi, niin kuin Unkarista on tehty täysin roisto, kun se haluaa pitää omasta valtiostaan huolen, eikä se sotkeentua suurvaltojen sapelin kalisteluihin. Mutta Suomen poliitikot, alkaen ihan meidän presidentistä, joka on mun mielestä niin aivan täysin narsistinen, omahyväinen, sivistymätön, lapsellinen, naivi, kiva kaveri, jolla ei ole minkäännäköistä järkeä päässään. Kaveri aukoo päätään tuolla julkisesti asioista, joista hänellä ei ole minkäännäköistä ymmärrystä ja luottaa täysin siihen tietenkin, että USA auttaa ja NATO on meidän tukena ja kannattaisi vähän oikeasti ottaa selvää ja kannattaisi nyt vähän miettiä, kannattaako kuunnella niitä kaikkia omia neuvonantajia, jotka tietenkin haluavat vaan puhua asiat parhain päin. Eihän sitä nyt voi presidentille eikä kansalle varsinkaan kertoa, missä ollaan menossa, mutta sen vielä sanon tässä lopuksi, että tämä tulee sitten suomalaisillekin, kun tämä Ukrainan konflikti tästä loppuu. Veikkauksella nyt se loppuu vuoden loppuun mennessä, viimeistään alkuvuodesta rupeaa oikeasti olemaan. Ukraina on täysin valmis jo tällä hetkellä ja Euroopalla ei riitä rahat ja nämä sanktiopaketit, joita on asetettu 20, kun niitä on nyt tulossa 20 ja Venäjällä on asetettu 44 000 erilaista sanktiota tässä viimeisen 11 vuoden aikana oikeastaan aloitettu 2014, niin miten se on vaikuttanut? Ei yhtään mitenkään. Eli tässä nyt kaikki, mitä mä tällä kertaa halusin teille kertoa ja tosiaan jos haluat, että jatkan tätä tekemistä, niin se tietysti olisi kiva, että olisi myös katselijoita ja ennen kaikkea kuuntelijoita. Eli tilaa kanava tosta ja
Ja ei muuta kuin ensi kertaan. Moi moi!